Hei vaan kaikille ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä ajattelin tehdä teille sen huivivideo, josta mä oon jo jonkun aikaa puhunut. Ja pääasiassa tässä on desikuolin huiveja. Toki löytyy talvihuiveista sitten muutakin ja näin, mutta niistä mä voin sitten tehdä erillisen video. Eli nämä nyt on aika lailla ohuita huiveja kutakuinkin. Mutta niin, mennään läpi ja mä vähän kerron näistä sitten, mitä tulee mieleen. Eli nämä on kaikki aika lailla maksihuiveja, että ne on tosi isoja. Ja värimaailma. Värimaailma on sitten desikuolille tyypillisesti värikäs. Ja näitä voi sitten aina vähän kunkin fiiliksen mukaan pistää, että mä tykkään usein pitää huivia näin. Ja tässä on tosiaan, kun tässä on keltaista, punaista, oranssia, sinistä, niistä voi vähän yhdistellä eri fiiliksien mukaan. Sitten mulla löytyy tämmönen vähän punasävyisempi. Taas puhutaan isosta huivista. Tää on tämmönen iloinen, mä ostin tää Oulusta. Ja tää on ihan tämmönen mukava, että sen voi ihan heittää vaan noinkin. Ja sitten minkä väri sieltä haluaa tuoda esille, niin näissä on se mahdollisuus. Siitä mä tykkään, että ei tarvi aina käyttää sitä samaa, vaan kun tässäkin on oranssimpaa ja tummemman punasta, niin täältä voi aina vähän sitten hakea inspiraatiota, että onko vaaleella tuulella vai sitten tummemmalla. Ja sitten tästä mä en edes muista. Tää on vähän paksumpi huivi, mutta tääkin on desikuoli. Tästä mä en edes muista, mistä mä ostin tää. Mutta tää on tällainen ihana kans. Tosi monikäyttöinen. Ja tästä mä voisin oikeastaan näyttää sen yhden tavan, jota mä joskus pidän, kun mun oikein laiskalla tuulella. Eli mä vaan sidon sen tohon noin. Noin ja. Mutta näin se on aika kuuma, että kun tää on paksumpi, niin se on tosi kuuma. Että sen takia mä en sitä usein pidä noin. Että. No sitten löytyy tällainen pinkki desiguolihuivi. Tämän mä ostin Lontoosta. Tässä on kans on pinkkiä ja oranssimpaa. Ja mä aina käytän tätä enemmän ehkä tätä oranssia, että kun mä en oo niin sen pinkin ystävä, niin sitten näin kun se jättää, niin se korostaa tota oranssia ehkä pikkusen enemmän. Ja sitten löytyy tällainen tumma harvinaisuus, eli tummalla pohjalla erilaisia sydämiä. Ja tää on tosiaan kans, mä oon ostanut tän Oulusta. Ja näitähän voisi periaatteessa pitää niin ihan näinkin, mutta se vaatii sitten aika pitkän takin, että sen takia mä usein käännän nämä näin, onko taakse tai tähän eteen, koska nämä on oikeasti tosi pitkiä huivia. Niin, toki joka tykkää ja osaa tehdä huiveista erilaisia variaatioita, niin keksii niistä, mutta mä oon niin vähän käyttänyt, niin mä en oikein osaa. Sitten mennään tähän yhteen huiviin, joka ei ole desigual, eli Ralph Laurenin tämmönen ihan silkkinen huivi. Se löytyy tällaisella kuviolla. Siinä on tommosia ihania kiinaruusuja. Ja tämän mä oon löytänyt Stokkalta. Laittaisiko tämän nyt vaikka sitten. Tämän voi laittaa näin, niin sitten, jos haluaa, että noi kukat jää tuohon eteen, niin sitten sitä voi vähän mallata vaikka tonne noin.
Niin se näkyy sitten nätimmin noin. Mutta tässä oli mun huivit tällä kertaa. Mä voin tehdä talvihuiveista sitten erikseen vielä videon, mutta tässä oli nyt mun Desigual-huivit plus se yksi Ralph Laureni. Toivottavasti tykkäsit. Peukuta. Jaa mun kanavan linkkiä sun ystäville ja jos haluat tilata, niin se onnistuu niin, että painat sitä punaista tilausnäppäintä, että se vaihtuu harmaaksi, niin sitten saat ensimmäisten joukossa näkemässä, mitä täällä jo on ja mitä tänne tulee. Ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa sulle ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Hei hei!